Mulla on vapautunut ja tyyliolo. Ja jotenkin mulla on sisäistä iloa. Tuntuu paljon paremmalta siis tää rintaosuus. Joutuu kuulostelemaan sitä oloaan, että on semmoinen avoin ja valoisa olo. Ja nyt on semmoinen vapautunut rento olo. Okay, thank you. Siis mä tunsin, että on jotenkin niin kuin, on tosi paljon helpompi hengittää. Sitten tuntuu, että on, niin kuin sellainen, että on itse niin kuin valoisampi. On parempi olla kaiken kaikkiaan. It was like this. Okay, good. Much better. Yeah. Mä nukuin ihan hyvin. Joo. Mä menen siinä 11 aikaan viimeistään. Ja sitten mä oon hirveän aamullinen, niin mä herään joskus 9:30. Hienosti. And your knee? You had pain just now? No. No. Good. Siis kiitollisuus ja kyynelet silmiin, koska tämä mitä nyt on kehossa tapahtunut ja mielessä, niin on iso asia. You smell very